Moikka taidetestaajat. Me ollaan tultu Oulusta taidemuseosta tänne Liminkaan, noin parikymmentä kilsaa etelään Oulusta. Ja lähdetään johdattaa teitä vähän Vilho Lammen kotiseutuville. Mun nimi on Laura Lampinen. Ja mä oon Mirka Kortesoja. Eiköhän mennä. Eli tässä rakennuksessa Vilho Lampi tosiaan aikanaan kävi koulua. Tämä on vanha Limingan kansakoulu. Mutta nykyään tässä rakennuksessa toimii Vilho Lampi -museo. Jo lapsena Vilho Lampi piirsi ja maalasi paljon. Opiskellessaan kansanopistossa hän myös näytteli ja kirjoitti runoja. Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa hän aloitti 23-vuotiaana ja pääsi jo seuraavana vuonna Suomen taiteilijan näyttelyyn kolmella teoksellaan. Opintojen jälkeen hän palasi kotitilalleen ja maalasi maatilan töiden ohella, lähinnä iltaisin ja öisin. Hän maalasi paljon omakuvia, tilojen lapsia, erilaisia interiöörejä ja näitä lakeuden maisemia. Hänen uransa kesti vain noin 15 vuotta, mutta hän ehti kokeilla monia maalaustyylejä, ekspressionismia, uusasiallisuutta ja pointillismia. Vilho Lampi oli syvästi kiintynyt lakeuteen ja Liminkaan, jossa hän loi lähes koko tuotantonsa. Hän otti teostensa aiheet jokapäiväisestä lähiympäristöstään. Vilhon toisen tyylivaiheen heroisen aikakauden, eli toisin sanoen sankarikauden teokset, ovat todella isoja henkilösommitelmia, jotka oikein uhkuvat voimaa ja mahdin tunnetta. Vilhohan pääsi myös vuonna 1931 opintomatkalle Pariisiin. Tämän jälkeen hänen maalauksensa muuttuivat pienemmiksi, rauhallisemmiksi ja pikkutarkoiksi maisema-aiheiksi. Moikka! Nyt ollaan täällä Liminganjoen varressa. Vilho maalasi paljon teoksia täältä jokivarresta. Tuossa teidän edessä siintää silta, joka johtaa Limingan taidekoululle. Siellä aikoinaan myös Vilhokin opiskeli. Limingan jokivarresta maalaus on maalattu tällä tienoolla. Ja taustalla näkyy myös taloja, jotka näkyvät Vilhon maalauksessakin. Jatketaan sitten eteenpäin rantatietä, jonka varrella Limingan keskusta sijaitsi noina aikoina. Myös Vilho Lammen kotitalo sijaitsee rantatien varrella. Limingan keskusta sijaitsee nykyään hieman rantatien ulkopuolella, jossa on koulukeskukset ja kaupat ja muut. Monesti sanottiin, että ihmiset menevät rantaan, kun kokoonnuttiin. Eli he tarkoittivat silloin, että he tulevat tänne joen rantaan viettämään aikaa tai kokoontumaan yhteen. Tässä kuvassa on nyt myös ainut toimiva silta, joka johtaa myös Limingan taidekouluun. Eli tämä silta on entisöity uudelleen. Näillä paikkeilla Vilho Lampi maalasi teoksensa Iänkaikkinen ikävä. Teoksessa näkyy oikealla oleva vaalea pappilarakennus, joka on edelleen sijoillaan. Nyt lähdetäänkin kulkemaan rantatietä sitten aivan toiseen suuntaan. Lähdetään kävelemään kohti Vilhon kotitaloa Matin Lauria. Vilho Lampihan syntyi Oulussa Kakaravaaran alueella. Ja hänen vanhempansa ostivat täältä Limingasta Matin Laurin tilan silloin, kun Vilho oli 11-vuotias. Tuo Vilhon kotitila on nykyään yksityisessä omistuksessa, joten emme pääse sitä tänään katsomaan, mutta kävellään näitä Vilhon jalanjälkiä täällä muuten. Rantatien varrella on edelleen vanhoja taloja ja monia niistä kunnostetaankin.
Alkuperäinen Vilho Lammen nuoruuskoti löytyy myös täältä rantatieltä Liminganjoen varrelta. Matin Laurin tilan lähiympäristö on aikojen saatossa muokkautunut ja uudisrakennukset ympäröivät pihapiiriä. Lähistöllä on myös paljon peltoja sekä yhä tänäkin päivänä karjaa ja muuta maatilatoimintaa. Jos katsotaan Vilhon aiempia maalauksia, jossa hän kuvaa Limingan lakeutta, peltomaisemaa, avaruutta, niin huomaa hyvin ajan kulun tähän päivään. Luonto täällä on kasvanut, muuttunut vuosikymmenien saatossa. Paikkoja ei välttämättä enää tunnista kovin hyvin. Vilho Lampi-museon kanssa samassa pihapiirissä sijaitsee myös kotiseutumuseo. Tämä aikoinaan Limingan kirkon takana sijainnut seurakunnan viljamakasiini siirrettiin tälle paikalle vuonna 1956. Painahan rakennus mieleesi ja koita löytää sitä esittävä maalaus vieraillessasi meillä taidemuseolla. Nyt me lähdetäänkin sitten kohti Oulua. Nähdään siellä. Moi moi! Moi moi!